Tervetuloa uuteen videoon. Tai ehkä sorttiin. Tässä me maistellaan... No, ei nää Sniper oo ulkomaalaisia muomeja. Joo, tietääkseni. No jotain aika ainakin harvinaisia. Niin. Et noit ei pitäisi mun mielestä tulla normipussista. Nyt katsotaan meidän... Sinisiä. Niin, pistetään vaikka sun pädi tuohon, eikä puhelin tuohon nojaan. Tää vitsiä. Pitäisi saada pystyttää. Kato! Uusi pidike. Niin, pistetään vaikka itsessään. Tää vitsiä, Sniper. Hyvä kysymys. Kuitenkin mä vaikka maistan jo. Niin. Otetaan arvosana sitten. Noniin. 10/10. Sori toi vähän. Tosi hyvää. Mikä on 10/10 myös. Okei. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka.